Tervehdys. Olisihan se pitänyt arvata, ettei tämäkään hallitus saa tätä Jaakonpäivä hömpöttelyä loppumaan. Eihän Jaakonpäivässä sinänsä mitään pahaa ole, mutta tämä siihen liittyvä kylmä kivi hölynpöly olisi aika jo panna kuntoon, kun se nyt kuitenkin perustuu juliaaniseen kalenteriin, josta sentään luovuttiin jo vuonna 1753. Se on vähän niin kuin tämä Venäjän kuuluisa lokakuun vallankumous, joka tämän meikäläisen kalenterin mukaan itse asiassa tapahtui marraskuun alkupäivinä. Mutta siis tämä meillä nykyisin käytössä olevan gregoriaanisen kalenterin mukaan Jaakonpäivää vastaa elokuun 5. Eli odotellaan nyt ihan rauhassa, minkälaisia kylmiä kiviä se salme sitten puolestaan viskoo. Unikeon päivä meni ja Nuorgamissakin yötön yö päättyy, mutta täällä valtioneuvoston linnassa ei kun lomaillaan. Pääministerinä on tällä viikolla sosiaaliturvaministeri Sanni Grahn-Laasonen, mutta muistatteko vielä sen ajan, kun valtioneuvoston jäsenet saavat lomailla rauhassa ilman, että heitä vaadittiin joka päivä johonkin telkkariin tai kameroiden eteen tai peräti A-studioon, en minäkään muista. No nyt Riikka Purran pitäisi ilmeisesti ainakin joidenkin mielestä tulla kertomaan kantojaan yhteen sun toisenkin asiaan. Aika äkkiä unohtui se, että 2 viikkoa sitten ennen kuin Purra jäi lomalle, viimeisen työviikkonsa torstaina hän oli kameroiden edessä Kesärannassa ja sitten perjantaina vielä seuraavana päivänä kameroiden edessä Brysselissä. Näin siis Purran pitäisi politikoida lomallaan, mutta ilmeisesti eduskunnan puhemies ei saisi politikoida edes työaikana. Aika äkkiä on tämäkin käsite muuttunut, nimittäin eihän sitä ole kuin 20 vuotta, kun Suomessa oli eduskunnan puhemiehenä toisen päähallituspuolueen puheenjohtaja. Vasemmista puolueiden eliitti sentään lomailee Amazing Race Suomi -kilpailussa ja matkustelee ympäri maailmaa temppuilemassa. Kaikilla ei ole mahdollisuutta samaan. Köyhä kansa joutuu tyytymään äkkilähtöihin Roodokselle ihmettelemään sitä, kun koko saari palaa. Coldplay ilmestyy tasan vuoden kuluttua Helsingin Olympiastadionille ja toimii elävänä todisteena siinä, että puheet siitä, että maailman tähdet jotenkin karttaisivat nykyään maailmantilanteen vuoksi tai muuten vaan Suomea, ovat ihan höpöpuhetta ja jostain sitten alkuviikosta myytiin nämä liput jo loppuun, mikä on aika kummallista, kun ne oikeasti tulivat myyntiin vasta tänään. Ja jostain kummasta löytyy myös 3 lisäkeikkaa, että näillä näkymin Coldplay esiintyy Helsingin Olympiastadionilla sitten peräti 4 iltana vuoden kuluttua. Kaikki hyvin siis, enää pitäisi tietää, mikä on Coldplay.